Eli kirjoittakaa lyhyesti vaikka 3 pointtia, niin kuin Alexander Stubb kirjoittaa joka tapauksessa. Millainen Venäjä on 5-10 vuoden päästä ja mihin Venäjä pyrkii? 2 kysymystä. Kohtalon kysymyksiä Suomen kannalta. Jos kellä rupeaa olemaan valmista, niin voi aloittaa. Haavistolla näyttää ainakin. Ja itse asiassa tuolla oli käsiä ylhäällä. Mika Autola. Okay. Joo, siis Venäjä ikävä kyllä ja se on surullista katsoa sivusta. Venäjällä olisi suonut toisenkinlaisen tulevaisuuden, mutta Venäjä luo fasistista poliittista järjestelmää ja se on keskitetty, se on yksinvaltainen, totalitaarinen järjestelmä. Älkää muuten Venäjän vaalien yhteydessä käyttäkö sanaa vaalit, vaan on tekovaalit. Ja sitten mihinkä se pyrkii, niin tuommoinen fasistinen järjestelmä aina hakee sisäisiä ja ulkoisia vihollisia, ja se ei kykene niitä edes erottaa toisistaan. Eli niin kuin Putin julisteissa Moskovassa sanoo, Venäjän rajat eivät lopu mihinkään. Selvä. Otetaan Jutta Urpilainen sitä vierestä. No, kyllä mä uskon, että Venäjä tulee olemaan arvaamaton suurvalta myöskin lähivuosina ja jossain määrin myös epävakaa. Mihin se pyrkii? Mä näen sen omassa komissaarin työssäni hyvin konkreettisesti, että Venäjä pyrkii murtamaan lännen hegemonian. Ja se tekee sitä yhteistyössä Kiinan, mutta muutamien muidenkin maiden kanssa. Ja yksi esimerkki siitä on nyt BRICS-maat, eli Brasilia, Intia, Etelä-Afrikka, Kiina, Venäjä. Ne koetaan tällä hetkellä globaalissa etelässä erittäin houkuttelevaksi yhteisöksi. Sinne pyritään ja sitä kautta myöskin globaali etelämaat, esimerkiksi Latinalainen Amerikka, Afrikka, nämä maat pyrkivät saamaan lisää vaikutusvaltaa. Ja tämä on sellainen asia, johon meidän pitää kiinnittää enemmän huomiota. Että miten me pystymme aidosti luomaan kumppanuuksia myöskin tänne globaali etelämaihin niin, etteivät he pelkästään käänny Venäjän ja Kiinan ja näiden suurvaltojen puoleen, jotka sen lännen hegemonia haluaa murtaa. Ja millainen se Venäjä on 5-10 vuoden päästä? Niin kuin sanoin, mä uskon, että se on edelleenkin arvaamaton suurvalta ja jossain määrin epävakaa. Jussi Halla-aho. No, tämä ennuste on se, että Venäjä jatkaa tiellä kohti sisäistä despotiaa, mutta Venäjän kohdalla täytyy aina jättää pieni varauma sille, että saattaa tapahtua suuria käänteitä hyvinkin nopeasti, jos riittävän laajoissa piireissä koetaan, että istuva hallinto uhkaa niiden intressejä. Venäjällä on nähty palatsivallankaappauksia ja myös vallankumouksia. No, mihin Venäjä pyrkii? Se pyrkii palauttamaan menetetyn suuruuden ja tämä juuri tekee Venäjästä vähän ongelmallisen. Putinin sotaretkissä ja Kremlin toiminnassa ei ole kyse ainoastaan pienen klikin tavoitteista, vaan kyseessä on laajemmin jaettu trauma venäläisessä yhteiskunnassa siitä, että on kadotettu sellainen merkityksellisyys, joka venäläisen ajattelun mukaan kuuluu Venäjän valtakunnalle ja sitä pyritään keinolla millä hyvänsä palauttamaan. Laitoin tähän ennusteeseen vielä, että Venäjä verkostoituu lainausmerkeissä pahisten kanssa. Se yrittää rakentaa uutta vaihtoehtoista keskinäisverkostoitunutta maailmanjärjestystä niiden kanssa, jotka syystä tai toisesta ovat siihen halukkaita. Alexander Stubb. Joo, kun 3 pointtia pyydettiin, niin ensimmäinen on se, että 10 vuoden päästä Venäjä johtaa Putin tai Putin kaltainen autoritäärinen johtaja. Toinen on se, että 10 vuoden päästä hyvin todennäköisesti Venäjä nykyisellä sotataloudellaan, jos 30% valtion taloudesta menee sotaan ja yli 6% BKT:stä menee sotaan, tulee uudelleen olemaan siinä varustautumistasolla, missä he olivat, kun Ukrainan sota alkoi. Ja kolmas on se, että se on hyvin todennäköisesti edelleen epävakaa maa. Mihinkä se pyrkii? Jos me katsotaan historiallisessa katsannossa, tässä vedetään vähän mutkas suoriksi, niin ensimmäisen maailmansodan jälkeen tuhottiin imperialismi, tai ainakin yritettiin. Toisen maailmansodan jälkeen tuhottiin, tai ainakin yritettiin tuhota fasismi. Kolmannen maailmansodan jälkeen, kylmän sodan jälkeen tuhottiin kommunismi. Se, mitä Putin yrittää tällä hetkellä, on tuhota demokratian, liberaalidemokratian, ja siinä meidän pitää olla varuillaan. Hän pyrkii muuttamaan nykyisen kansainvälisen järjestelmän ja käyttää siinä, juuri kun Jussi sanoi, niin sanottuja rogue stateja, kuten Irania ja Pohjois-Korea avukseen. Pekka Haavisto. Mulla ensimmäisenä pointtina tässä oli, että Venäjän talous pikkuhiljaa jäätyy, jos mä ajattelen sen tutkimusta, investointeja, kaikkea sitä, mitä länsi tällä hetkellä kehittyy. Ja tämä johtuu siitä, että yksinkertaisesti resursseja menee enemmän sotatalouteen.
sotatalous vahvistuu, mutta se ei luo hyvinvointia Venäjälle. Ollaan vähän semmoisessa kylmän sodan aikaisessa tilanteessa, jossa Venäjä tai silloin Neuvostoliitto oli niin kuin häviämässä tätä taloudellista kilpailua lännen kanssa. Uskon, että nämä sanktiot ja muut yhä kiristyvät sanktiot toivottavasti vaikuttaa juuri tähän suuntaan. Vaikka saadaan apua Pohjois-Korealta, niin se ei auta siinä, miten tavallisten kansalaisten elintaso voisi siellä parantua, ja siitä tulee tyytymättömyyttä. Sitten tämä mun kolmas pointti on post-Putin Venäjä. 10 vuoden päästä se on jo todennäköisesti Putinin jälkeinen Venäjä, ja mä näen siinä 3 skenaariota. Yksi on tämmöinen Putin 2, eli sama meno jatkuu, hyvin samanlainen sotatalous ja vähintäänkin jäätyneet konfliktit naapureiden kanssa. Toinen mahdollisuus on joku tämmöinen yllättävä käänne, joka nähtiin viime kesänä, tämä Prigozhinin marssi kohti Moskovaa. Ja minä, kun on kysytty, että voiko olla jotain pahempaa kuin Putin, niin kyllä mä hetken ajattelen, että jos Prigozhinilla on ydinaseen nappi huomenna ja me herätään täällä semmoiseen uutiseen, niin kyllä aika monella varmaan menee aamukahvi väärään kurkkuun. Että tämmöisiä hajoavan Venäjän tai vielä suuremman epäjärjestyksen Venäjän skenaarioita, joihin Mika Aaltola taisi viitata, on olemassa. Ja sitten kolmas on joku tämmöinen meille tuntematon, jonkinlaiset muut voimat ottaisivat siellä valtaa, haluaisivat palauttaa jonkinlaisen järkevän suhteen länteen ja näin poispäin. Pidän sitä epätodennäköisenä ja sen takia näihin muihin huonompiin vaihtoehtoihin kannattaa varustautua. Olli Rehn. Suomen kannalta olennaista on se, että todennäköistä on, että Venäjä on seuraavan 5-10 vuoden kuluessa edelleenkin aggressiivinen ja sotaisa valtio, arvaamaton valtio, ja siihen meidän pitää varautua, ja me olemme koko ajan siihen jo varautuneet NATO-jäsenyyden kautta ja pitämällä huolen omasta puolustuksesta ja huoltovarmuudestamme, henkisestä lujuudestamme myöskin. Toinen on se, että kyllä Venäjä pyrkii palauttamaan etupiiriajattelun, niin kuin nähtiin jo ennen Ukrainan sotaa, ja siihen liittyen tavallaan tällainen haikailu suurvalta-aseman perään myöskin Venäjän osalta jatkuu. Että nämä on minusta ne isot trendit. Lisään tähän vielä kolmannen, jonka tässä kollegat nosti hyvin minusta esiin, tämän sisäisen kehityksen. Eli olisi tietysti toivottavaa, että Venäjällä nähtäisiin merkkejä jonkinlaisesta vaihtoehtoisesta, ehkä demokraattisemmastakin kehityksestä, mutta sen varaan ei pidä laskea kyllä yhtään mitään. Eli on todennäköistä, että kun katsoo Venäjän historiaa, niin viimeiset 500 vuotta on ollut kuitenkin autoritäärisen tai totalitaarisen hallinnon historiaa, tsaarinvallan ja isovenäläisen imperialismin historiaa, ja sellaisen kanssa me joudumme tuossa naapurissa elämään. Jos tulee käänne parempaan, niin sen kanssa kyllä pärjätään, mutta varaudutaan kuitenkin tähän heikomman vaihtoehdon jatkumiseen. Kiitos. Li Andersson. Joo, niin kuin tässä monet todenneet, niin tulevaisuuden ennustaminen on Venäjän osalta haastavaa, mutta on 3 niin kuin tekijää, jotka ainakin omasta mielestäni vaikuttaa, jos puhutaan 5-10 vuoden skenaariosta, josta ensimmäinen on tämä Putinin jälkeinen aika ja valtakamppailu, niin kuin tässä todettiin. Venäjän kohdallahan ei olla juurikaan nähty rauhallisesti tapahtuneita vallansiirtoja tai järjestelmän muutoksia. Siinä on aina liittynyt niin kuin disruptio ja aika isojakin kriisejä, eli siksi tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu sitten, kun niin vahvassa asemassa ollut johtaja kuin Putin syystä tai toisesta ei enää siinä tehtävässä jatkaa. Ja meillä ei myöskään voi olla, että tulee jotain häntä pahempaa sitten sen jälkeen. Mä ajattelen, että Ukraina, josta tänään jonkun verran on keskusteltu, että se kyllä vaikuttaa myöskin siihen, mikä tämä 5-10 vuoden skenaario on. Eli miten Ukrainassa käy, minkälainen rauha sinne saadaan, miten venäläiset itse sen tulkitsee, mitä johtopäätöksiä vedetään, syntyykö sinne jonkinlainen jäätynyt konflikti, niin kuin sodan jatkuma vai ei. Ja kolmantena nämä sisäiset jännitteet. Nythän johtuen siitä, että Putin johtaa niin vahvasti ja autoritaarisesti, niin ikään kuin myöskin niin kuin pystytty pitämään sitä kansalaisten siellä, missä sitä tyytymättömyyttä kyllä on, varsinkin jos mennään kauemmas maaseudulle ja muualle, niin jollain tavalla niin kuin hallinnassa, mutta sellaisessa skenaariossa, jossa valta esimerkiksi vaihtuu, niin voi olla, että myöskin nämä sisäiset jännitteet purkautuu paljon vahvemmin kuin mitä ollaan nähty. Mihin Venäjä pyrkii? Mullakin on tässä tämä suurvalta-aseman palauttaminen, joka liittyy siihen, että sehän on maa, jossa tämä on mun mielestä ollut se punainen lanka aina läpi Venäjän historian. Maa, joka on rakentanut itselleen tarinan itsestään suurvaltana riippumatta siitä,
että nämä itse yhteiskuntajärjestelmät, mikä siellä on ollut, on voinut olla ideologisesti kovinkin erilaisia. Että on tavallaan, kun Neuvostoliittojärjestelmä oli kuitenkin ihan erilainen kuin se Putinin Venäjä tänään, mutta se suurvalta-ajattelu siinä on se, joka on säilynyt, johon edelleen nyt sitten Putin pyrkii ja mihin hän niin kuin poliittisesti vetoaa. Kiitos. Sari Essayah. Venäjä on kansainvälisesti eristetty, vähäinen luottamus, sisäinen romahdus, mutta kuitenkin sillä kansakunnalla on ihan uskomaton resilienssi, että vaikka se on täysin näköalatonta varmasti tulevankin 10 vuoden ajan, niin silti me on nähty, että vaikka minkälaisten erilaisten autoritääristen hallintojen alla, niin ihmiset on vain jotenkin sietäneet sitä tilannetta. Tietysti tämä olisi Venäjän kehityksen kannalta ihan äärimmäisen keskeistä, että todellakin Venäjällä haluttaisiin vaihtaa heidän johtonsa ja siihen myöskin pystyttäisiin. Ja tietysti sekin, että vaikka niin kuin huomenna tulisi rauha ja erilainen hallinto, niin kuinka kauan kestää ennen kuin tämmöinen luottamus vaikkapa nyt investointeihin Venäjälle sen jälkeen, kun maa on ottanut haltuunsa ja kansallistanut valtavat määrät yrityksiä ja tehnyt muuta vastaavaa, niin tällaisten palauttaminen vie joka tapauksessa paljon aikaa. No mihin Venäjä pyrkii? Venäjä pyrkii oman turvallisuuden ja etupiiriensä vahvistamiseen keinoja kaihtamatta. Eli mitään keinoja Venäjä ei sulje pois silloin, kun se lähtee tästä ja tätä intressiä turvaamaan. Ja siinä mielessä niin yhdyn tässä kollegoihin, jotka sanoivat, että meidän pitää siihen pahimpaan skenaarioon aina varautua, että se on edelleenkin aggressiivinen naapuri ja se on meidän sitten otettava omassa toiminnassa huomioon. Kiitos. Harkimo. Joo, ensinnäkin minulla on kysymysmerkki siitä, koska kukaan ei voi tietää, mutta mä en oikein ymmärrä, miten, jos Venäjä jatkaa tällä tavalla, mitä ne tällä hetkellä tekee, heillä ei ole minkäännäköistä korkean teknologian tuotteita, heillä ei ole mitään muuta kuin kaasua, öljyä. Tällä hetkellä he tuhlaa kaiken rahansa sotatarvikkeisiin ja siihen, miten he pärjää sodassa. Jos ne jatkaa tällä tavalla, niin ne jossain vaiheessa niillä loppuu ne resurssit. Ja siksi mä oon laittanut tuohon, että 10 vuoden kuluttua ne voi olla lyötyjä. Mä en mihin se perustuu, että ne olisi suurvalta. Niillä ei ole minkään näköistä taloutta. Niillä ei ole semmoista taloutta, jota ne pystyy kehittämään. Niillä ei ole mitään semmoista. Ja kun vielä kaasun ja öljyn vienti loppuu pikkuhiljaa, niin se kutistuu koko niiden talous. Ja siihen menee. Niiden talous on muutenkin Hollannin kokoinen, niiden talous. Kiitoksia, Kyllä. Harkimo. Joo, valitettavasti meidän pitää... Siihen se 10 vuoden kuluttua riippuu siitä, Kyllä. että minkälainen johtaja silloin on. Venäjän tulevaisuus piirtyi näissä teidän teksteissänne yleisesti ottaen synkkänä.